semmosta. Tää heti laittaa toi puhelin pois päältä. Tai siis äänet pois päältä. Make duunaa, katsotaan mitä tästä tulee. Jaa, päävirta pitäisi käydä ottaa ensi irti, mutta kun mulla on toi toinen ilmastointi päällä, että tänne tulisi edes vähän viileitä. Mutta kyllä se taitaa järkevin olla, että mä otan ne päävirrat sieltä pois. Niin. Tehdäänpä semmoinen tempaus tossa. Ettei sitten käy niin, että Make duunaa seuraavaa videoa tuolla jossain sairaalassa. Täällä kun ei mikään ole varmaa. Hetkinen, ykkönen, kakkonen. Täällä on molemmille oma sulake. Arvomme seuraavan sulakkeen. Sehän taisi mennä ihan oikein. Arvottu sulake oli oikea. Varmistetaan vielä, että se meni pois päältä. Joo, ei tuu virtaa. Jaa. Niin kuin on tapana sanoa, että räpätessä roiskuu, niin ennen kuin aletaan tätä räppäämään ja ennen kuin kaikki menee ihan vituiksi. Hei, jos oot miettinyt siellä kotosuomessa tuommoista ilmalämpöpumppua kotia, niin saat koodilla Makeduunaa Thaimaassa 10% alennuksen Satapilta asennetuista noista ilmalämpöpumpuista. Ja toi Satappi käyttää Mitsubishiä ja Kreeta. Että siitä saa valita, kummanko haluu. Ja sä voit tosiaan mun koodin laittaa vaikka tohon kommenttikenttään. Eli kirjoittaa siihen koodi ja sitten Makeduunaa. Niin sillä saat 10% alennuksen asennetusta ilpistä. Jos et halua siihen laittaa, voit laittaa mulle sähköpostiin, mikä löytyy sitten täältä mun YouTube-kanavan tietoja-osiosta sieltä alhaalta. Klikkaa, että ota yhteyttä, niin tulee mun sähköposti siihen näkyviin. Voi laittaa sieltä koodia mulle. Tai sitten ihan suoraan Satapin sivuilta, joko sieltä chatin kautta, tai sitten sähköpostilla Satapille. Ihan saa itse päättää. Ja tosiaan Makeduunaa, niin sillä lähtee 10% siitä asennetusta ilpistä pois. Kaikki nuo tiedot löytyy tämän videon sieltä kuvausboksista. Eli Satappi on ihan kotimainen yritys ja toimii koko Suomen alueella. Eli ei muuta kuin missä nyt sitten ootkin, jos tilaa heiltä asennus. Sitten on myös mahdollista heiltä saada maalämpö ja sitten nuo ilmavesilämpöpumput. Niissä on sitten hinta vähän tietysti eri, mutta niihin pitäisi valtiolta tai jostain pitäisi tulla se monen tonnin avustus siihen. Että jos on kiinnostunut vaihtaa öljylämpöä pois. Maa- ja ilmavesilämpöpumppujutusta, niin voi kans käyttää Makeduunaa, mutta siitä nyt ei tule 10% alennusta, että se menee aika lailla, että siinä pitää jo tehdä kartoitus sinne taloon ennen kuin pystyy edes minkäänlaisia hintoja antamaan, että se ei ole niin yksinkertaista vaan. Mutta tuommoinen ilmalämpöpumppu, niin se on suht passe, eli helppo. Semmosta. Nyt ruvetaan kokeilemaan, että kuinka Maken käy. Mulla on käsi puutu, niin nyt se ei toimi enää ollenkaan. Oi saatana. Ja varmaan loppuu kohta patterikin tuosta kamerasta, mutta minähän pistän siihen sitten virtapankkia tilalle. Mä en tiedä, miksi nämä pitää tehdä muuten näin hankalaksi näitten aukasut, koska nämä on hirveän siis ei monimutkaisia, mutta tosi vittumainen saada aina paikalleen noi vedenkeruukaukalot tuolla ja sitten se letku, poistoletku niin kuin kondensiovedelle, niin ei sinne ei saa sormia väliä eikä mitään. Sitten pitää niin kuin vaan yrittää laittaa se siihen letkuun toi poistotappi tosta ja toivoo, että se pitää. Yleensä ne ei pidä, mutta nythän mulla on tässä se ongelma, että mikä näihin aina tulee. Eli tää on niin paskanen ja sitten, ja vaikka ei olisi paskanenkaan, niin tähän keruukaukaloon siihen rupeaa kertymään sellaista liejua. Ja sitten se lieju aikanaan se tukkii tämän poistokanavan. Ja sen jälkeen se rupeaa sitten tiputtaa näistä kaikista reijistä.
mä en edes tiedä milloin tää on ennen mun tänne tuloa pesty tää ilmastointi. Mutta se on semmoista. Voi laittaa vaikka tonne. Ton saa kyllä tosta irtikin, mutta niin kuin se näköjään pitää ottaakin. Mä vaan ihan hirveesti tykkäis näitä nyppiä täältä irti. Eli tässä on tää vastaanotin ja niin toi pitää ottaa toi moottori tuolta vielä, moottorijohto irti. Noin. Ja sitten se on vielä täältä yhdellä ruuvilla kiinni. Tääkin on niin mun mielestä syvältä. Oliko täällä vielä joku ruuvi? Eikö täällä oli se... On vähän lujas aina tää irrotus. Onko mulla kaikki? Eikö hetkinen, täällä on tämmöset... Joo. No ihmekkään. Näitä ei yleensä ole missään ehjänä näitä kynsiä. Täältä on jo... Eikö tossa ei kuulu vissiin ollakaan, mutta varovainen tän kanssa pitää olla, ettei riko mitään sen enempää. Täällä on vielä joku. Eikö niin, se on se letku, totta kai. Unohtuu noikiana välillä. Eli toi letku, siellähän ei ole mitään klemmaria eikä mitään, eli se lähtee vaan. Ja ainakin pitäisi lähteä, ainakin ennen lähtee. Vähän on jälkeen. Oho. Jokaiseen muuhun paikkaan mä laitoinkin pyyhkeitä, mutta en tietenkään tuohon lattialle. Mä ajattelin, että ei täältä nyt enää voi vettä tulla, tää on viikon ollut kiinni, mutta täällä on jo toi poistoreikä on ihan tukossa. Voin näyttää vaikka. Eli tossa on toi poistoreikä. Ei varmaan näy hirveen hyvin, mutta se on liejussa. Katotaan. Tää pitäisi käydä aika isoonkin. Hyi vittu, missä kunnossa tää on. Joo, ja tääkin on. Poistoletku on kans ihan tukossa, se on tänne. Liejua. No otas nyt. Nyt pitää kyllä Markon vähän. Täällä on kiristysnaru, eli se pitää tulla tää. Nykkynen. Tästä tulee jotenkin. Nyt mä en ymmärrä, miksi ne on tehnyt tämmösen. Miksi tässä on tämmönen joustojuttu? Tää niinku tonne. Katotaan, Make voi olla kyllä väärässäkin. Mut se oli se ensimmäinen kerta. Mutta ei tää nyt vittu näin voi mennä. Eihän tää vittu. Mä arvasin, että joku ei oo hyvin tässäkään. Tää pitää jäädä niinku jotenkin näin, että tosta tohon rupee kertymään toi kurapaska. Ja sit se valuu tota letkua pitkin alas. Eihän tässä ole mitään järkeä, kun olisikohan se nyt kuitenkin silleen, että se ei tule näin, vaan se tulisi tänne ja ympäri. Tää on liian iso. Tähän menisi varmaan 30 PTU-inenkin. Ei vittu. Mutta tää meinaa saada kiristettyä millään. Tää ei liiku, tää naru täällä. Ei jumalauta. Kaikkea paskaa ne myy. Millä tätä kiristät? Ei herranen aika. Se nyt vittu vieläkään. Mä laitan tonne. Jos se vittu pysyy siellä. Sitten sitä pitäisi kiristää. Vähän tää nyt näin toimi. Siellä varmaan joku, joka näitä on käyttänyt joskus, niin nauraa partoihinsa, mutta en mä nyt vittu ymmärrä. Ei se näin... Ei se voi näin päin olla. Jos ton kiristää tohon, toi nousee liikaa. Sitten mä joudun sitten pitämään tätä täällä. Ei helvetti. Kyllä se sitten pitää tulla näin päin. Oi vittu. Ei vittu. Ei jumala. Joutuu sitä kuitenkin vittu käsin pitämään tuossa. Minkälaisia insinöörejä näitäkin saatana rakentaa? Ei nyt kyllä. Palaa vittu pipo taas. Nyt siihen ehkä vähän jää jotain. Pitää vieläkin saada pienemmän. Ei hyvää päivää.
Olisi pitänyt ottaa se pitkä malli sittenkin. Siinä ei ollut mitään muuta kuin heittää se tuolta ympäri, sitten kiristää se. Niin siinä oli semmoinen ihan valmis huppu ja sai vaan ruiskiin vettä menemään. Se meni sitä pitkää pussia tämmöistä kangasta ja se meni sitä pitkin. Että nyt mä joudun pitää käsillä tätä vittu koko ajan täällä. Eikä se pysy tuoltakaan vittu edes paikoilla. Joo, älkää ostako näitä. Tätä nyt tietysti vähän kerää tohon, mutta sitten kun siihen ruvetaan niinku vettä suihkuttamaan, niin eihän tosta tuu vittu yhtään mitään. Kuten arvata saattaa, mä en muistanut käydä hakemassa pidempää letkua. Eli nyt mulla on vaan tää tämmönen tynkä tässä. Voi elämän kadu kävikin. Maken äite olisi nyt tyytyväinen pojastansa. Joo, kyllä mä ehkä jatkossa maksan tästä jollekin. Se 500 patia. Mutta tähän piti ravistellakin ensin. Meidän pitää ottaa taas vähän paikallista sidukkaa. Alkoholitonta. Noi, tekeepä hyvää. No, kokeillaan. Kellokin on jo vaikka mitä. Mitähän se on? 20.11. Ei se mitään. Huomenna on loma. Ja perjantaina on loma. No, nythän täällä on seinä sitten. Vittu ihan vaahdossa ja ei jumalauta. Jotenkinhan mä tän arvasin. Nythän tää pitäisi laittaa vittu päälle pyöristöön. No, täällä on kohta vaahdos ihan joka paikka. Tää on hyvä. Pistetään vähän lisää sitten. Jaha, tää vuotaa tää. Tosi laadukkaita oli. Vuotaa nää suuttimet. Tai nää. Voi elämä. Laatu kamaa. Eihän tää pitäisi valuu tuolta. Hän täällä ei valu mitään. Nyt on kyllä makea kusetettu. Ei mitään, laitetaan niin paljon, että kohta valuu. Joka perkeleen rako. Nyt se jäi vuotaan tää. Sitä vaan tulee. Tää on vähän niinku Pelle Hermannin taikasau. Tää tekee varmaan käsillekin ihan hyvää. No, nyt sitä on niin paljon siellä, että riittää. Jos se ei riitä, niin olkoon ilman. Nythän mä tiedän, mitä mä teen. Matot pois kylppärin lattialta. Sitten mä laitan ton letkun tosta overraosta tonne kylppärin lattialle. Ja murehdin myöhemmin sitten tosta lattian pesusta. Joo, kyllä näin on. Pitää käydä hakeen toi vesiletku, laittaa se kiinni. Make tarvii nyt rööki. Annetaan sen siellä lirutella. Ja suosittelen kyllä Suomessakin, niin käyttäkää ammattilaisia. Ei tämmöstä. Tietysti jos hermo kestää, niin tehkää itse, mutta en mä kyllä. Mä teen vielä ainakin ton olkkarin ilmastoinnin itse ja sen jälkeen niin se on ammattilainen, joka tulee tekemään. Voi vittu, täällä on likaa. Vähän vuotaa toi pistoolikin. Tää menee hyvin. No niin, kato taas. Sinne menee nätisti. Vähän se nyt jostakin vittu vuotaa. Eihän tää, voi vittu. Älkää ostako näitä malleja. Tää ei mene tarpeeksi kireelle tonne. Puutuu kädet. No, sitä mietitään myöhemmin. Tää vittu vuotaa joka paikasta. Satana. No miten tuoltakin nyt tulee vittu vettä? Hyi helvetti. Kyllä kun näkisitte tämän paskan, mitä täältä tulee. Tää vähän käydä laittaa poweria tohon vesi. Tää saa varmaan vaihtaa tän feikki parketinkin. Semmosta kudakakkaa. Tämä se vasta olikin huono idea laittaa tuohon kovemmalle. Ja tiputa sieltä nyt. Voi vittu! Mistä se nyt tulee? Nyt alkaa kyllä makelle riittää tää vesileikki. Se on lattiamärkki. Joo, jos olette Taimaassa, niin älkää ostako näitä. Ei tee yhtään mitään. Ostakaa niitä, mitkä saa tuolta takaa tonne niin kuin seinän ja ton laitteen väliin ja siihen kiristys. Niin se menee tonne
silleen sisälle jännästi. Ja sitten tähän jää pieni aukko, mistä sä pystyt hyvin peseen kaiken. Yhtään ei tule lattialle vettä. Nyt mulla on vittu lattia ja litimärkä. Todella loistava juttu. Tosiaan älkää unohtako koodia Makeduna, jos haluatte hyvät ilmalämpöpumput kotiin. Saatana. Oi vittu, sehän nyt sitten irtos totta kai sieltä. Make ei suosittele tommosia leluja kenellekään. On se nyt vähän puhtaampi. Jopa toi ropellikin. Nyt voi tulla yksi tai kaksi kirosana. Tää on just näin, kun etänä ei siis ei sormet eikä mitkään. Ei oo yhtään varaa vetää letkua tuolta. No ainakin tää tuoksuu vähän puhtaammalle nyt tää. Noin ikkäästi. Tsekataan nyt vielä toi. No mikä vittu. Ilmastoinnin anturi, että se on puhas. Silleen tis. Katsotaan sitten kuinka mä saan ton kopan tohon paikalle. Se on ollut aina kans mielenkiintoinen. Ei millään mene reiki. Sitten näistä yleensä hajoo nää kaikki. Varsinkin tää ritilä mikä tässä on. Tässä oikein kunnon magneettiruuvimeisseli. Tossa olisi tietysti leikkaas ton luukun auki tosta. Siitä ehkä pääsis siihen letkulle käsiksi. Ei toi jäi nyt vähän tuolta irti. Joo, eihän tää oo kiinni ollenkaan. Näin tässä ainakään. Joka vitun kerta sama homma. Joka kerta. Perkele, kun ei ihan pituus yllä tonne kattoo, että miten se meni, mutta ei siellä enää kyllä mitään rakoa. Tippuu jos tippuu. Joo, eikä siinä on muuta kuin testata. Laittaa ensin noin märät pyyhkeet täällä jonnekin. Kuivata sitten vähän No. Ja siinä nyt jo varmaan joku naureskelee, että Make muista laittaa noita. Kyllä muistaa. Jos en mä muista, niin se on sitten voi voi. Mä kyllä menin tyhmänä jo lupaamaan yhdelle naikkoselle tossa, kun mä niin miestelin silleen, että joo mä teen ihan itse. Ja sit se sanoi, että kyllä hänelläkin pitää tehdä. Mä että kyllähän Make tulee ja Make duunaa sillekin, mutta vittu en. Ei saatana. Pitää ostaa se toisenlainen reppu tohon. Ei tolla tee kyllä yhtään mitään. Mut hei, nythän meidän pitää kokeilla, että toimistoa. Vai jätetäänkö seuraavaan videoon? Katsotaan kuinka meidän käy. Tuleva puhas miellyttävä tuoksu. Tää pitää muuten paljon pienempää ääntä. Tosi hiljaisempi. Mutta en yhtään ihmettele, kun siellä on sitä paskaa ollut niin paljon. Kylläpä tulee kylmää, voi että. Sitä ei pidä enää mitään ääntä. Wow. Siis ennen on hyvä, että on saanut nukuttua. Ja nyt kun mikki on tässä, niin ei varmaan kuulu yhtään mitään. Hyvin pieni semmonen suhina, mutta se kuuluu. Kyllä se ehkä tuosta ropelista kuuluu. Oi Jeesus, mä oon tyytyväinen. Mutta nyt varmaan kato, moni ihminen huomaa, että kun
tarpeeksi vituttaa ja kiroilee ja tälleen, niin homma toimii. Näin se menee. Kyllä voimasanoja pitää olla elämässäni. Menee niin näppärästi kaikki. Siis tää on vaan kahdella kuudella, että tulee tosi kylmää nyt. Se on ollut ihan tukos toi. Oi Jeesus, mä voisin olla tässä loppuyö. Mutta en tee enää kuin ton olkkari ilmastoin. Niin ennen kuin saan ton, sen toisenmoisen pressun, mikä se ylettyy ihan tonne lattialle asti. Ja se vaan ämpäri. That's it. Nyt on Make tyytyväinen. Mutta tosiaan, hei, Make duunaa koodilla, niin ilmalämpöpumpuista 10% alennusta asennetuista. Ja tosiaan laitteet on Mitsubishi ja toi Cree. Ja Zatappi hoitaa homma himaa ihan ympäri Suomen. Kannattaa myös kysyä tarjoukset noista maalämpöpumpuista ja ilmavesilämpöpumpuista. Heidän kautta ja asentaa niitäkin ympäri Suomen. Pistäkää vaan tuohon kommenttikenttään tai mulle sähköpostiin toi koodi. Kirjoittaa ton koodi ja sitten Make duunaa. Niin sitten tietää ottaa oikea henkilö teihin yhteyttä ja pääsette niinku keskustelemaan sitten lisää asiasta. Ja tosiaan toi 10% ei koske noita maa- ja ilmavesilämpöpumppuja, että niissä pitää se kartoitus tehdä. Tehdään erikseen, tulla paikan päälle katsoa, millainen tupa on kyseessä ja mitä siellä, minkälaista öljypannua ja kuumavesijärjestelmää siellä on ja näin edelleen. Mutta käyttäkää siinäkin vaikka Make duunaa koodia, niin he tietää sitten siellä Zatapilla, että mun kanavan kautta tullut juttu, niin meitsillekin mukava juttu sitten, että koodit on tiedossa. www.zatap.fi. Ja kaikki löytyy tosiaan tiedot tuosta videon alapuolelta. Ilmalämpöpumppu ja asennus. Siihen tulee se 10% alennusta. Suosittelen. Zatappi on kova firma.